jos mä näytän niille, miten lujaa mun mopola pääsee, niin se lähti ehkä tarkalle. Thank you.
sisään. Käsi ylös rohkeasti. Täällä on vielä muutama edessä. Mä en edes saa mä olisin aina halunnut, mutta mä en saa siitä ääntä. Kun se suhkapallo kiinni. Sen lisäksi tämmössä torvessa on tuommoista taikaputkea. Tuliko meidän taikaputki? Oli! Entäs tämä onkin käärme? Käärme tuli täältä. Älkää pelätkö. Tämä anakonda on syönyt viikko sitten. Se ei syönyt ennen joulua. Kiitos tappasiaksi! Ja vielä! Aika hieno ääni, mutta hän on vielä aika vaimea, koska siitähän puuttuu tuo kaiku suppilo. Onko? Se on nenä. Kaiku, nenä. Se ei toimi tähän. Onko meillä suppilo? On. Arvoisa yleisö, meillä on samoissa väreissä kuin pienesti nenä, myös suppilo. Sen takia se meni sekaisin. Sitten kokeillaan täällä. No vielä. Se oli ensin. Kun meidän pikkeleillä on silloin sorma.